myötä tultu tänne tekemään niinku death metallia tai jotain niinku muuta ruotsalaista skeneläppää, vaan ihan niinku tultiin hoitaa melodiat haltuun ja tekee niinku entistä tenhoavampaa ja sit niinku tarttuvampaa musiikkia. Tää on nyt Sixten A Nicein pop-levy. Jyrki on tehnyt hyvin koskettavia ja hienoja sanotuksia siihen, ja se musiikki, mitä siinä on, niin se ei ole mitään ilakointia, vaan se on kyllä aika niin kuin tumman puuvaa. Se kyllä on väldigt vackert album, lite tillbaka till rötterna. Love Runs Away on ehkä paras rock-biisi aika moneen vuoteen, ihan keneltä.